kääntyi vaaleissa oikeille. Samalla alkoivat puheenjohtajien vaihtoviikot ja hallitusneuvotteluista povataan ennennäkemättömän vaikeita. Tervetuloa kaikkien aikojen ensimmäiseen Sanna Ukkola-showhun. Tervetuloa pitkän linjan konkarikokoomuslainen Ben Zyskowicz, Ville Niinistö, vihreiden europarlamentaarikko ja Leena Meri, perussuomalaisten varapuheenjohtaja. Kiitos. Kiitos. Ben, sä oot nyt... Siis jos istut tämän kauden loppuun, niin sinusta tulee kaikkien aikojen pisimpään istunut kansanedustaja. Tällä hetkelläkin olet eduskunnassa pisimpään istunut kansanedustaja. Jossain vaiheessa mietit jo, että luovut koko politiikasta, mutta lähdit mukaan. Miksi? Varmasti tämä into ja palo politiikkaan suomalaisten asioiden hoitamiseen oli niin kova, että lähdin mukaan vielä. No niin, vielä jaksatko vielä tämänkin kauden jälkeen? Eiköhän se nyt ole tässä. Oliko se tässä sitten? Ville Niinistö, Maria Ohisalo luopui tällä viikolla vihreitä, tai kertoo luopuvassa vihreiden puheenjohtajuudesta, ja nyt sitten puhutaan paljon, mietitään, että kenestä tulee seuraava vihreiden puheenjohtaja, ja sinuakin on siihen rooteliin aseteltu, mutta sä oot kieltäytynyt. Niin etkö koe velvollisuudeksesi tavallaan mennä auttamaan puoluetta sinun aikanasi, ihan kannatusluvut oli ihan toiset kuin tällä hetkellä? Koen kyllä velvollisuudekseni auttaa puoluetta, mutta se, että saman tyypin pitäisi lähteä uudestaan puheenjohtajaksi, niin, kun mä 6 vuotta ja olin vihreinen puheenjohtaja, niin sitten vasta huonosti puolueella tilanne olisikin. Että kyllä siellä on hyviä vaihtoehtoja tarjolla ja lupaan heitä tukea. Onko tämä nyt ihan lopullinen? On, ei. On. Lopullinen ei. Ei saa suositeltua Ville Niinistöä tähän kisaan. Leena Meri, perussuomalaiset tuli vaaleissa 2. Kuinka paljon harmittaa, kun jossain vaiheessa näytti jo, että te olisitte saattaneet mennä jopa 1. No kyllä se vaali-iltana harmitti, että siis siinä tilanteet vaihteli ja se oli todella jännää ja tuntui välillä siellä vaalivalvojassa, että melkein pyörtyy. Mutta hyvä tulos, siis kaikkien aikojen paras tulos. Että yli 20% saatiin kannatusta, että kyllä se nyt on, niin se harmitus mennyt ohi. Ja on tietysti iloinen sitä, että ollaan 2. ja nyt kaikki fokus on sitten siinä, että odotellaan näitä kokoomuksen kysymyksiä ja lähdetään eteenpäin. Niin. Kokoomuksella oli valtava kaula jossain vaiheessa perussuomalaisia SDP:hen, mutta sitten teillä se kuntohuippu ojottu vähän liian aikaiselle ja melkein tosiaankin perussuomalaiset meni siinä loppuvaiheessa ohi, että vaalit ei tullut yhtään liian aikaisin kokoomukselle. Niin minkä takia se kuntohuippu sitten meni niin kuin väärään? Ne parhaat luvut gallupeissa, niin nehän saatiin silloin, kun Suomen kansa kääntyi Suomen NATO-jäsenyyden kannalle ja kokoomus oli se puolue, joka oli ajanut tätä NATO-jäsenyyttä, jolloin kansalaiset varmasti koki, että kokoomus varmimmin vie Suomen NATOon. Ja tuli tämmöinen NATO-pomppu siihen kannatukseen. Ja totta kai me silloin arvioitiin, että sieltä vielä tullaan alas. No, meille olisi riittänyt, että olisi tultu vähän vähemmänkin alas, mutta vaikea sanoa, mikä siinä sitten viime kädessä, kun oli selvää, että sieltä pompus tullaan alas, että mikä sitten viime kädessä ihan viime viikkojen gallupeissa vielä merkitsi meille miinusta, mutta lopputuloksella ollaan äärimmäisen tyytyväisiä, koska tämä +10 oli se, mitä me vielä silloin, kun gallupit oli parempia, niin arvioitiin, että vois olla se meidän lisä. Että kyllä meillä sitten vaalipiirikohtaisesti niin kävi hyvin, eli meillä on viimeisiä paikkoja, ja olisiko vain yksi tämmöinen ensimmäinen nousijan paikka, joka tietysti on vaara momentti sitten seuraavia vaaleja silmällä. Ville, sanoppa lyhyt tiivis analyysi näistä vaaleista. Mennään vihreiden tilanteeseen vähän myöhemmin, mutta että mistä nyt, kääntyikö Suomi oikealle ja mistä nyt äänestettiin? No, voi sanoa, että niin kuin hallitushan on ollut niin kuin poikkeuksellisen arvostettu, että mielipidetty tutkimuksissa loppuun saakka enemmistö, ja selvä enemmistökin on pitänyt hallituksen politiikkaa vähintään melko hyvänä. Tämä on ollut melko tyytyväinen hallitukseen, ja hallituspuolueet sai noin 50% äänistä, mutta olihan tässä selvä siirtymä, jos katsotaan paikkamäärissä oikealle, sekä perussuomalaisten että kokoomuksen kannatus nousi, ja tämä pääministerin vaalitaktiikka loppumetreillä keskitti kannatusta kyllä aika paljon näihin 3 vaihtoehtoon, jotka pääministeriasemasta kamppaili, muut jäi siinä jalkoihin, ja uskoisin, että arjen huolet inflaatiosta, hinnannousuista, tämän tyyppiset asiat, niin siinä ehkä sitten hallituspuolueet ei kyennyt vastaamaan niihin huoliin, mitä ihmisillä oli, erityisesti tietenkin vihreät osalta. Leena, miksi SDP pärjäsi niin hyvin? Pääministeripuolue sai 3 lisäpaikkaa ja ääniosuudesta 2%. Eli itse asiassa niin tämä on hyvin harvinaista, että pääministeripuolue menestyy näin hyvin vaaleissa.
No, jos tuohon osaa absoluuttisesti vastata, niin on aika fakiri, mutta kyllä mä ymmärtääkseni ja käsittääkseni se pyörinyt aika paljon kuitenkin Marinin niin kuin imagon ympärillä, ja hän on pitänyt sitä kannatustaan, että täytyy sanoa rehellisesti, että aika moni muu poliitikko olisi saanut kuraa niskaan niistä tapahtumista, mitä oli. Ja tuossa niin loppuaikoina, kun itse kävi tuossa vaalitoreilla, niin tosi paljon tuli esimerkiksi sitten kyllä kritiikkiäkin Marinia kohtaan, erityisesti tästä Hornet-sekoilusta. Ja se on mielenkiintoista. Ja tietysti se, että SDP:hän on imuroinut vihreiltä ja vasemmistosta ääniä. Että jossain tutkimuksessa oli, että silloinen pääministeri Marin, on enemmän vihreä arvoiltaan, oli tutkittu sitä, että, siis, että se ei ole enää sellainen työväenpuolue, vaan imuroitiin sitten ääniä vihreiltä ja vasemmistolta. Mä näihin molempiin puheenvuoroihin jatkaisin sen verran, että kyllä musta SDPn kannatuksen nousu perustui lähes yksinomaan Sanna Marinin henkilökohtaiseen suosioon. Hän on tämmöinen politiikan supertähti tällä hetkellä Suomessa ja vähän Euroopassakin. Ja se näkyy SDP:n kannatuksessa. Myös hallituksen arvostus tai niin kuin kiistaton kannatus, mihin Ville viittasi, lähes puolet äänesti hallituspuolueita, tai noin puolet ilmeisesti, niin hallituksen kannatus mielestäni perustui myös Marinin henkilökohtaisen suosioon. Sama nähti aikanaan Koiviston kakkoshallituksen aikana kauan sitten. Jos katsoo, minkälaisen perinnön hallitus jätti, niin on paljon puhuttu tästä velasta, ja mä en puhu nyt siitä, vaan kattokaa päivien uutisia. Tänään viimeksi kerrottiin, että miten tämmöisen kiireettömän hoidon jonot on kasvaneet. Vanhusten hoiva on kriisissä, terveydenhuolto on kriisissä, peruskoulussa ongelmia, katurikollisuus ongelmia. Tämän velan ohella pitäisi katsoa myös sitä, mikä on tämän päivän tilanne tämän vasemmistohallituksen jäljiltä. Ongelmat ei tietystikään ole syntyneet tämän 4 vuoden aikana, mutta ei niitä myöskään ole onnistuttu parantamaan tämän 4 vuoden aikana. Se voisi sanoa, että erityisesti tuo, mitä Leena sanoi, niin musta siinä kävi vähän niin, jos miettii tätä juuri, että mihin tämä niin kuin vaaka kallistui seuraavan hallituksen kannalta ja kokoomuksen ja perussuomalaisten vaalivoitto, niin Marinin profiili on tosi vahvasti tullut sinne punavihreän blokin sisälle. Mm. Vaikka vihreät ei edes kannata mitään tämmöistä blokin olemassaoloa, niin sellainen mielikuva vaaleissa oli, että nämä 3 puoluetta on lähellä toisiaan. Ja voisin vähän sanoa myös näin, että SDP-vaalistrategia oli siitä erikoinen, että he profiloitu sellaisiin teemoihin, jossa he ei ollenkaan kilpailu niistä äänestäjistä, jotka on heidän ja perussuomalaisten välillä tai heidän ja kokoomuksen välillä, vaan asemoitu niin kuin vahvasti sinne, että he kerää ison äänimäärän siellä, missä on vihreiden, vasemmistoliiton ja SDPn kannatuksen niin kuin yhteinen rajapinta, jolloin tämä koko porukka sai yhdessä vähemmän ääniä kuin silloin, jos SDP olisi yrittänyt houkutella perinteisiä duunarimiesäänestäjiä enemmän. Et SDP-vaalistrategia oli siinä mielessä poikkeama heidän historiallisesta profiilista. Puhutaan sitten vihreistä. Tietysti tämän viikon iso uutinen oli se, että Maria Ohisalo, se oli totta kai tietysti myöskin niin kuin moni arvasi, että hän nyt sitten lähtee, mutta hän ilmoitti, että hän ei jatka enää vihreiden puheenjohtajana, niin oliko se sulle, Leena, yllätys? Mitä sä ajattelit siitä? No ei se silloin tämmöisen vaalituloksen jälkeen yllätys ole, että jos puheenjohtaja kyllä kantaa vastuuta ja puheenjohtajisto, niin se vaan on, että eihän siis puheenjohtaja yksin kannatusta tee tai on tekemättä. Se on se politiikka, mitä tehdään, ja kyllä se puheenjohtaja kantaa vastuuta, ja kyllä mä oon siitä samaa mieltä, mitä kattelin Ohisalon kommentteja, että pitäisi lähteä uuteen nousuun, että ei se oikein lähde sillä samalla vanhalla masiinalla enää. Anteeksi, että käytän tämmöistä sanaa, mutta siis puheenjohtaja on koko puolueen keulakuva, ja ehkä hän ei ole sitten sillä tavalla, muistaakseni, oliko sinunkin kolumnia luin tai jostakin mediasta katsoin, että hän ei ole samalla lailla herättänyt tunteita. Villen kanssa en monestakaan asiasta aina ollut samaa mieltä, joistakin olin. Mutta just se, että Ville oli puheenjohtajana semmoinen, niin kuin sinun pitää herättää tunteita. Että, oliko tämä nyt siis Ohisalon syy? No niin kuin aikaisemmin sanoin, että ei se nyt kenenkään yksin syy ole. Kyllähän koko puolue ja kai koko eduskuntaryhmä tekee työtä. Eihän se ikinä yhden ihmisen Ohisalon johdolla kuitenkin vihreät on hävinnyt 3 vaalia, siellä on kuntavaalit, aluevaalit ja nyt nämä vaalit. Niin, ja Ohisalo sanoi tosiaan itse, että puolueen puheenjohtaja kantaa vastuun, niin oliko tämä, miten sä katsot? Vanhaan hyvän aikaan niin vaalimenestykset oli puheenjohtajan ansio ja vaalitappiot oli puoluesihteerin syy, mutta on siirrytty toisenlaiseen aikaan jo kauan sitten.
en laittaisi yksin tietystikään Maria Ohisalon piikkiin. Tämä, mitä Ville toi esiin demareiden vaalistrategiasta, niin totta kai jokainen puolue pyrkii maksimoimaan omat äänensä, mutta sen kanssa ei ole mitenkään ristiriidassa se, että SDP ja Sanna Marin tällä linjauksella ja taktiikallaan niin sai ääniä lisää juuri vihreiden ja vasemmistoliiton entisistä kannattajista. Mutta kyllä sitten, mistä vihreät nyt tietysti sisäisesti keskustelee, niin on paljon laajempi kysymys siitä, että miten vihreät profiloituu politiikassa, mitkä kysymykset on heillä keskiössä, mitkä kysymykset jää keskiön ulkopuolelle. Ja kyllä mä ajattelen myös näin, että kun vaaleissa tämä talous ylivelkaantuminen oli keskeisesti esillä, ja kun vihreiden talouspoliittinen profiili on lievästi sanottuna matala, niin kyllä se toimi heitä vastaan. Niin, tätä talouspoliittista profiiliahan on syytetty. Se on nähty, että se olisi ollut yksi syy vihreiden tappio. Siis 20 kansanedustajasta romahti 13. 11,5 oli kannatus, ja nyt se on 7%. Eli siis ihan kauhean, siis rökäle tappio jopa. Mikä on, Ville, sinun analyysi? No musta tappion suuruutta ei voi vähätellä, eikä mennä tämän pääministerivaaliasetelman taakse, koska tämä on meille alhaisempi kartoitus eduskuntavaaleissa prosentteina kuin kertaakaan sitten vuoden 1995. Eli kyllä se on niin kuin puolueelle vakava niin kuin uudelleen tarkastelun paikka. Ja kyllä mä näkisin, että tässä on sellainen pitkä kehitys, joka muistuttaa sitä roolia, mikä vihreillä oli Vanhasen kakkoshallituksessa kokoomuksen ja keskustan apupuolueena. Silloinhan sanottiin, että vihreät on kokoomuksen puisto-osasto, kun vihreät epäonnistui siinä hallituksessa nostaa omaa profiilia, omaa linjaansa isoissa talouden kysymyksissä. Ja tässä hallituksessa kävi vähän niin, että vihreät näyttäytyi SDPn apupuolueena. Ja mun oma kokemus on se, joka puolueessa jaetaan aika laajasti, että vihreät pärjää silloin, kun se meidän oma omintakeinen profiili niin kuin edistyksellisenä tulevaisuuspuolueena joko houkottelee sekä niin kuin sivistysporvareita että sitten ihmisoikeuksia, ympäristöasioita painottavia vasemmistolaisia ihmisiä. Et kun se koko paletti on kasassa meillä, niin silloin me pärjätään. Jos me näyttäydytään jonkun suuren perinteisen puolueen apupuolueena, niin aina joku meidän laita vuotaa ja myös niin kuin ne kärjät, millä vihreät pääsee julkisuuteen, niin tämän hallituskauden aikaa kaveni. Et koko ajan puhuttiin tavallaan pienemmälle ydinkannattajajoukolle, ja se ei ole mikään menestysstrategia. Sanoitte, että käytät sanaa, että kärjät, joilla vihreät pääsee julkisuuteen, mutta eikö nämä ole just niitä kärkiä, joilla vihreät on sinne julkisuuteen halunnut mennä, että ettehän te ole laajentaneet niitä, että se on ollut ihan tietoinen valinta, että siellä on ollut se ympäristö, ja sitten on jotain tiettyjä tämmöisiä kulttuurisota-aiheita, translaki, joka koskettaa oikeasti ihan marginaalisempien osaa ihmisistä. Siis ihmisoikeusteemat ovat vihreille tärkeitä, mutta se mitä mä aina yrittänyt korostaa on se, että ei voi puolustaa vähemmistöjen ihmisoikeuksia vahvasti, jos ei osoita sitä, että miten ihmisoikeusmyönteinen on valtaväestöllekin niin kuin oikea lähestymistapa rakentaa hyvää yhteiskuntaa. Eli puhutaan sitten myös niistä arjen palveluista, kouluista. Siis tarkoitan sitä, että miksi te ette ole laajentanut niitä kärkeä, että ottanut useampia kärkeä, laajentanut yleispuolueeksi. Että Euroopasta löytyy paljon vihreitä puolueita, jotka on keskittynyt pelkästään ympäristöön, ja ne ei ole perinteisesti pärjänneet. Turhaan sä mulle siitä puhut, koska sä näit, mikä mun strategia oli puolueen puheenjohtaja. Eikö se kuuntele sua? Se meni ihan hyvin. Mä näkisin näin, että tämä ei ollut tarkoituksellista tämä kaventuminen, mutta tällä hetkellä on vihreät ajautunut tilanteeseen, jossa meidän poliittiset kilpailijat ja vastustajat määrittelee kuvaa vihreistä enemmän kuin vihreät itse. Niin. Eli ei hallita omaa julkisuuskuvaa, ja siinä on peilin katsomisen paikka. Se ei ole vain viestintää, se on myös niitä aloitteita, mitä tehdään. Mutta se ei ollut tarkoituksellista se kaventuminen, mutta mä näkisin, että aivan mitä Ben sanoi, niin tänä aikana, kun vihreiden ajava niin kuin elinkeinopolitiikan investointien linja on valtavirta, eli jos ajatellaan energiamurroksessa, niin vihreiden ajamat uusiutuva energiaratkaisut on nyt valtavirtaa kaikkialla Euroopassa, ja niillä päästään eroon fossiiliriippuvuudesta Venäjästä. Me ollaan varoitettu Venäjän geopoliittisesta vaikuttamisesta, niin tavallaan se, että vihreät on tänä aikana epäonnistunut talouspuolueena on niin kuin suuri epäonnistuminen, kun meidän teemat alkaa olla taloudessa valtavirtaa, niin kyllä meidän pitää niin kuin sitä petrata. Ja siinä se ajautuminen SDP-apupuolueeksi on varmasti kaventanut sitä niin kuin meidän uskottavuutta myös sitten niin kuin sosiaaliliberaaleille, yrittäjyysmyönteisille äänestäjille. Yksi iso epäonnistuminen oli se, miten pienyrittäjiä ja kulttuurialaa kohdeltiin korona-aikana. Että vihreinen kannattajakunta ja vihreinen arvothan kärsi siinä tavassa hoitaa koronakriisiä kaikkein eniten. Että sekin meni SDP-linjaehdoilla.
Nyt tietysti povaillaan ja pohdiskellaan, että kenestä vihreiden uusi puheenjohtaja. Ja siellä on jo Sofia Virta on lähtenyt mukaan puheenjohtajakisaan. Ja Fatim Diarraa povaillaan, Oras Tynkkystä povaillaan. Sitten siellä on Atte Harjanne tietysti kärkikahinoissa. Niin Leena-Meri, kuka heistä valitaan tai minkälaisen puheenjohtajan vihreät tarvitsee? Kyllä tarvitsee vähän monipuolisemman. Musta oli toi oli mielenkiintoinen ja siis mä allekirjoitan tuon 100% mitä Ville sanoi tästä, että unohdetaan, kun ajetaan vähemmistön oikeus ja valtaväestön asiat, koska kyllä tässä niin kun omastakin palautteesta ja sitä, niin kun mitä seurasi valiokunnissa ja seurasi salissa, niin keskityttiin siihen, että ihmisillä oli hirveä hätä, siis sähkö maksaa, bensa maksaa ja samaan aikaan vaan vouhutetaan sitä, että niin kuin tavallaan semmoista, että älä syö lihaa, älä aja autolla, maailma tuhoutuu. Että niin kuin semmoinen toivo puuttuu ja sitten tavallaan semmoinen ajatus ja ymmärrys siitä, että ihmiset ei kuitenkaan voi kuolla nälkään. Niin. Niin kuin vihreältä puuttuu se ymmärrys, että niin kuin jotenkin että ei niin kuin tajuttu sitä, että hoidetaankin koko Suomen asioita, että monen, tai varsinkin suomalaisten asioita, että paljon siitä, että meidän täytyy olla koko maapallon pelastaja. Satu Hasi puhui ekojeesuksista ja sitten Pekka Haaviston erityisavustaja sanoi, että täydelliset ihmiset metsässä, täydelliset ihmiset rakentamassa norpille pesiä. Niin onks tämä teidän kuva tämmöinen? No siis sehän on tervettä, että puolen keskeiset hahmot kritisoi tällaista, niin kuin, että sehän kertoo siitä, että vihreät ei halua olla sitä, mikä kuva on muodostunut julkisuudessa. Että jos on niin kuin semmoinen aika kapea kuva just, ja musta se on ollut ihan selkeä historiallinen trendi, että silloin kun vihreät pystyy puhuttelemaan laajasti tavallisia suomalaisia heidän arjen huolia osoittaa, että me ollaan myös, että tavallaan kun maailma muuttuu isossa murroksessa, meillä on tämä Venäjän hyökkäys, jota autoritäärisyys, meillä on ilmasto- ja ympäristökriisit, niin mä oon siitä Leenan kanssa samaa mieltä, että silloin vihreiden kaltaisten puolueiden viesti pitää olla ratkaisujen ja toivon viesti, että me pystytään ratkomaan tämä teidän arjen kannalta paremmin, suojella myös sitä lähiympäristöä, Itämerta. Mä oon aina ollut voimakkaasti painottanut näitä lähiympäristön suojelukysymyksiä itse, niin mua harmitti, että vihreiden kampanjassa Itämeren suojelu esimerkiksi ei nähnyt, vaikka näkynyt, vaikka se on niinku teema, jos ihmiset hahmottaa, että luonnonsuojelu on myös ihmisten hyvinvoinnille ja arjelle ja taloudellekin hyväksi. Mennään eteenpäin. Mä kysyn Syseltä vielä loppuun, että ihan veikkaus, että kenestä tulee vihreiden seuraava puheenjohtaja? No, ensin haluan arvostaa tätä vihreiden tapaa käydä avointa, siis myös muun julkisuuden seuraamisen mahdollistavaa keskustelua, siis tämmöistä sisäistä kritiikkiä. Musta se on arvostettava avoimuutta. Totta kai kilpailijat niillä sitten herkuttelee, mutta musta se on aika hienoa, että ovat tähän valmiita. Sitten kenestä puheenjohtaja? Mä koen niin, että Atte Harjanne on huutavan ääni korvessa, eli hän edustaa ihan eri talousajattelua kuin puolue. Jos hänet valittaisi, se olisi huomattava linjavalinta vihreiltä. Täydellinen linjamuutos, kun näin mä koen vähän. Hyvin vasemmalla. Joo. Ja en jaksa uskoa, että häntä valitaan. Se voi olla tietysti, että hänhän on hyvin kyvykäs kaveri kaikin puolin, mutta kyllä mä mieluummin uskoisin johonkin Oras Tynkkysen valintaan. Miltä kuulostaa? Siellä on paljon hyviä ehdokkaita ja jos ajatellaan tämmöistä niin kuin yrittäjyysmyönteistä niin kuin vihreän talouden profiilia, niin sekä Sofia Viralla, Atte Harjanteella että Oras Tynkkysellä on tätä profiilia, mutta varmasti vihreiden niin kuin painotukset ihmisoikeus, ilmasto-ympäristötavoitteista ja myös heikompiosasten oikeuksien vahvistamisesta, niin ne myös siinä kampanjassa korostuu. Toki juuri niin, että miten se näkyy tavallisten ihmisten. Mutta miltä se Oras Tynkkynen kuulostaa? Onko se todennäköinen seuraava puheenjohtaja? No mä en nyt lähde entisenä puheenjohtajana sanomaan, että kenestä pitäisi puheenjohtaja tulla. Mutta sen mä voin sanoa, että Orakselle on selvästi niin kuin kannatusta siinä, että Orashan ei tyypillisesti, hän ei ole koskaan halunnut puheenjohtajaksi, mutta nyt aika kova paine hänelle asettuu ehdokkaaksi, koska niin kuin muutoksen keskellä on myös paljon niitä, jotka haluaa. Et kun viime vaalikauden eduskuntaryhmä oli aika kokematon, että se niin kuin pitkä linja näkyisi myös tässä muutoksessa, niin siinä niin kuin sit vaihtoehtoina on Aten kaltaiset ja sitten uudistavat hahmot tai sitten Oras, joka on tämmöinen uusi vanha uudistaja silloin. SDP tietysti puheenjohtaja Sanna Marin, pääministeri, kertoi ennen Ohisaloa, että hänkin aikoo lopettaa SDP:n puheenjohtajana. Miksi hän teki näin? Kuitenkin siis vaaleissa SDP:llä meni hyvin. No, sanotaan näin, että mä henkilökohtaisesti ajattelen niin, että Marini halusi vähän avata sitä tietä mahdollisesti paremmille hallitusneuvotteluille. Käsittääkseni hänellä ei ole niin lämpimät välit
kokoomuksen ja perussuomalaisten kanssa, kun ehkä toivoisin. Ainakin itse on, pidän häntä hyvin niin kuin etäisenä, että monet puolueen puheenjohtajat jää juttelemaan ja vaikka ollaan eri mieltä ja näin, niin jotenkin hän on hyvin etäinen. Tervehtiikö hän sinua? Kyllä hän tervehtii, mutta siis on etäinen ja mä luulen, että siinä on tasoiteltu tätäkin. Ja oli se tietysti yllätys, että se tapahtui heti vaalien jälkeen. Ymmärsin, että se oli ollut niin kuin puolueen johdolle ja eduskuntaryhmällekin yllätys. Näin ainakin uutisoitiin, että hekään eivät tiedä. Pari minuuttia, kolme minuuttia niin. Etukäteen ilmoitettiin. Et onhan se aika mielenkiintoinen tapa. Hän tietysti syvällä itse tietää, mikä se syy on. Itse olen veikannut aikana, että hänellä on joku huippuvirka tasoteltu, mutta sekään ei kai ole ilmeistä, että näin olisi. Että hän teki nyt tämmöisen ratkaisun ja voi olla, että hänestä on tullut vähän rasite myös puolueelle, vaikka onkin tämmöinen megastara. Niin kuin Beni tuossa sanoi, näin onkin, mutta kyllähän on varmaan rasitekin, että on ymmärtänyt, että ei siellä kaikki nyt niin iloisia kaikista niistä bileuutisista ollut. Niin, ja hän sanoi, että hän on aika voipunut tämän aika todella vaikean nelivuotiskauden jälkeen, ja se on yksi syy, perusteli tällä omalla niin kuin väsymyksellään myöskin sitä omaa lähtöä. Niin uskotko, Ben, siihen? Me poliitikot tai ihmiset yleensäkin, niin me ollaan aika hyviä tietämään lainausmerkeissä muiden motiiveja, vaikka me ei aina tiedetä edes omia motiiveja. Voi spekuloida aina. Niin en todellakaan tunne hänen ajatteluaan tarkemmin kuin mitä hän on julkisuuteen sanonut, mutta se on aivan fakta, että pääministerin työ on äärimmäisen rasittavaa ja kuluttavaa, mutta samalla on nähtävä, että hän haki toista, näin ymmärtäisin, nelivuotiskautta pääministerin. Hän oli siis ehdolla pääministeriksi ja valmis jatkamaan tätä rasittavaa, kuluttavaa työtä lainkaan väheksymättä sitä, että se on todella rasittavaa ja kuluttavaa. Eli tämän pääministerikauden jälkeen uskon ja luulen, että hän katselee seuraavia mielenkiintoisia haasteita lainkaan, niin kuin sanottu, niin. Väheksymättä sitä, että erittäin kuluttava nelivuotiskausi on takana. Riittääkö hänelle nyt sitten oppositio, kansanedustajuus tai mahdollisesti puhemieheys siellä? Ei, vai lähteekö paikka, hän... Varmaankin, jaa, no varapuheenjohtaja. Niin, tai puhemieskirja, hallituspuheesta, aivan oikein. Me tiedä vielä. Itse voisin sanoa tähän kanssa, että kyllähän pääministerin paikka on nykyään äärimmäisen kuluttava, tai julkisuuden 24 tuntia pyörivä niin kuin huomioarvo ja paine, ja pääministeri ei ole käytännössä koskaan vapaalla. Niin kyllä se, että sun stressitasot on koko ajan korkealla, niin se on erilainen tehtävä kuin mikään muu Suomen politiikassa ja varsinkin verrattuna oppositiotehtäviin. Kyllä se kuluttaa, mutta se, että mitä Marin nyt sitten suunnittelee itse jatkoa ajatellen, niin varmasti hänellä on kansainvälistä kysyntää. Sen mä haluan sanoa, että vaikka tässä osa on poliittisessa oikeistossa voi olla tyytymätön moniin Marinin linjauksiin, niin kyllä mä niin kuin europarlamentaarikkona haluan korostaa myös sitä, että Marinin kautta Suomen arvo, kansainvälinen asema ja tietynlainen maine on vahvistunut Euroopassa ja maailmalla paljon, että Suomesta on tullut myönteistä julkisuutta. Tähän ja, me ollaan oppositiossakin tyytyväisiä niin, itse asiassa. Että Marin hoiti NATO-prosessin hyvin, Suomen hiilineutraalisuustavoite ja ilmastotavoitteet on myös Suomen elinkeinoelämälle tärkeitä, ja hän on ollut siinä semmoinen niin kuin mielikuvallisesti ainakin sellainen, että Suomi investointimaana on houkutteleva, että hän on myös laittamalla persoonan, niin se on niin vahvasti likoon, niin se on ollut kuluttavaa ja uuvuttavaa, mutta siitä on ollut myös Suomelle hyöty. Hallitustunnustelut alkaa huomenna, kokoomus lähettää nämä kysymyksensä puolueelle, niin odotteletko jo ministerin pestiä silmät kiiluen, Leena, ja mikä se voisi olla, jos perussuomalaiset hallitukseen päätyy? No mä odotan kyllä nyt mielenkiinnolla niitä kysymyksiä ja mä ihan sanon rehellisesti, että mä en niin kuin ajattele mitään salkkuja, vaan mä niin kuin toivon, että me saataisiin semmoinen hallitus, jossa me saataisiin mahdollisimman paljon tietysti perussuomalaiset niin kuin meidän keskeisiä tavoitteita läpi. Koska niin kuin, no mutta eikö se nyt oikeusministeri kuitenkin olisi? No se on varmaan ihan hieno tehtävä ja näin, mutta kun mä ajattelen sitä näin, että kun politiikka on tultu sitä varten, ainakin minä olen ja moni muu, joka haluaa vastuuta kantaa, että sä haluat, että ne tulokset on hyviä. Koska jos sä lähdet sillä, että sä saat ministerin salkun, niin sulle käy niin kuin meidän edelliselle puheenjohtajalle Soinille, että kun se salkku on se tärkein, niin sä unohdat tehdä sitä, mitä sä oot lähtenyt tekemään.
Ja mä en ainakaan halua seistä sellaisessa hallituksessa, joka ajaa niin surkeita politiikkaa, että mä en kehtaisi seistä siellä. Et kyllä mun täytyy pystyä seisoo niiden näkemysten takana. Ja mun täytyy tuohon Marin asiaan lisätä ihan lyhyesti sen verran, että siihen väsymykseen, että hän itse puhui siitä, että hän haluaa ravistella pääministeriön instituutioita. Tämähän aiheutti itse myös niitä kohuja ravistelemalla sitä, ja sitten hän kuitenkin myös itki sitä, että kun hän on vaan ihminen ja niin väsynyt, että hän myös itse niin kuin myllytti sitä hommaansa, koska eihän hänen olisi ollut mikään pakko kaikkia niitä tempauksia tehdä, mitä hän teki. Niin. Otetaan tämmöinen lyhyt kierros tähän. Ben, mitä sä veikkaat, mikä on seuraava hallituspohja? Mitkä puolueet siellä ovat? Ei liene yllättävää, etten lähde sitä tässä veikkaamaan, ellei vasta huomenna hallitustunnustelut alkaa. No olisiko se SDP vai perussuomalaiset johdolla ja vakavasti tunnustellaan sopivaa hallituspohjaa ja toimintakykyistä hallitusta. Ja haluan sanoa sen, minkä jo sanoin, että tämä velkaralli on saatava tietysti hidastumaan, mutta on tässä valtavat muutkin haasteet. Kattokaa terveydenhuollon kriisiä, kattokaa lastensuojelun kriisiä. Puhutaan nyt sitä hallituspohjasta. Niin. Ville pystyy sieltä europarlamentista käsin veikata, että mikä on seuraava, mitkä puolueet on? No musta olisi loogista vaalituloksen perusteella, että kaksi suurimman vaalivoiton saanutta puoluetta tai suurinta puoluetta, eli kokoomus ja perussuomalaiset pyrkii muodostamaan hallitusta keskenään, ja se, että saako siitä enemmistöhallituksen, pystytäänkö nämä elinkeinoelämälläkin tärkeät kysymykset, että vihreä siirtymä etenee ja se investointipotentiaali, mikä näissä niin kuin uusissa ympäristöratkaisuissa on, toteutuu Suomelle, työperäisen maahanmuuton helpottaminen. Siellä on paljon sellaisia asioita, joissa esimerkiksi kokoomus voisi nojata vaikka vihreiden suuntaan, mutta tämän vaalituloksen pohjalta todennäköisesti heidän velvollisuuskin on vähän nojata perussuomalaisten suuntaan. Saako siitä hallituspohjaa, niin se jää kysymysmerkiksi. Leena. Mitkä puolueet on seuraavassa hallituksessa? Se on nyt mielenkiintoista sitten nähdä, että miten saadaan, niin kuin puhuin äsken, että tärkeintä on se että jokaiselle puolueelle, että saa niin kuin mahdollisimman paljon niitä omia tavoitteitaan läpi. Talouskysymyksissähän kokoomuksella meillä on paljon yhteistä, mutta on siellä paljon eroavaisuuksiakin. Mulla tuli tuossa äsken mieleen se edellinen kerta, kun perussuomalaiset tuli toiseksi, ja se oli kyllä niin kuin aika niin kuin kiusallinen ja nolo näin katella, että mitä ymmärsin, niin ei meitä edes vakavasti niin kuin otettu niihin hallitusneuvotteluihin, missä Halla-aho silloin kävi. Että ne oli vähän sellaiset muodollisuudet, että kyllä kansa oli siitä vihainen ja kuitenkin niin kuin silloinkin äänestettiin perussuomalaisia kokoomusta hyvin. Ja jotenkin ainakin silloin, kun laitettiin vielä, meillä on ollut silloin myös sisäinen turvallisuus, maahanmuuttokysymykset hyvin pinnalla, niin sitten tuli vielä vihreä sisäministeri, niin tuntui vähän niin kuin, että olisi rättilyöty naamalle kansalle. Ainakin moni tämmöistäkin palautetta antoi, että nyt on tietysti toki ainakin vihreätkin silloin pärjäsi vaaleissa hyvin. Joo, mutta kuitenkin niin kuin mitä oman niin kuin omissa piireissä käytiin keskustelua, että ainakin nyt on käsitys, että asiat on otettu vakavasti ja ihan eri tavalla ja haetaan sellaista yhteistä, että se niin kuin on demokratiassa tervettä sellainen, niin kuin esimerkiksi Ruotsissa oli ruotsidemokraattien syrjiminen kauan, tai se, että näennäisesti kutsuttiin viime kierroksella perussuomalaisesti, niin ei se ollut tarkoituskaan meidän kanssa mitään niin kuin neuvotteluja käydä. Ja tietysti tämmöiset, niin kuin esimerkiksi mitä Marin julisti, että perussuomalaisten kanssa ei voi mennä samaan hallitukseen, niin en mä tiedä, kun ajattelee meitäkin äänesti 620 000 ihmistä, niin sä tulet samalla nimitelleeksi Suomen kansalaisia rasisteiksi, ties miksikä, niin sitä voisi vähän miettiä, että ymmärtäisi sitä, että ihmiset ajattelee eri tavalla ja ihan laillinen puolue ja samanlaisia ajatuksia meillä on maahanmuutosta kuin muissakin Pohjoismaissa, että ei ole mitään ihmeellistä. No niin, Ben, sä oot 44 vuotta ollut kansanedustajana ja nähnyt aika monta kertaa, kun hallituksia on muodostettu, niin kuinka vaikeat hallitustunnustelut, hallitusneuvottelut nyt on edessä? No, kyllähän yleisesti on arvioitu, että nyt olisi edessä poikkeuksellisen vaikeat hallitustunnustelut, ja tässä lähi ihan päivinä sitten nähdään, että miltä pohjalta lähdetään ensiksi yrittämään, ja vasta myöhemmin nähdään, että syntyykö siltä pohjalta. Mehän on nähty vuonna 2011 esimerkiksi vaihe, jossa kokoomuksen ja demareiden yhteistyötä yritettiin, ja sitten se yritys katkesi välillä, ja keskusta olisi ollut sittenkin valmis tulemaan mukaan, mutta vihreät kaatoi sen vaihtoehdon silloin, porvarivaihtoehdon, ja sitten palattiin tähän kokoomusdemarit-yhteistyöhön. Kaiken näköistä on nähty ja voidaan vieläkin nähdä. Voiko Ville vihreät tämmöisen vaalitappion jälkeen oikeasti mennä hallitukseen?
Mä aloitin vihreiden puheenjohtajana silloin 2011 edellisen suuren vaalitappion jälkeen, ja silloin mentiin hallitukseen, mutta se ei ollut helppoa, ja sen kokemuksen perusteella itse olen sanonut, että vihreiden niin kun, riman pitäisi olla tosi korkealla, että niin kun haluaa olla tämmöinen toivoa luova tulevaisuuspuolue, niin mikään niin kun apupyörän rooli hallituksessa ei vihreille sovellu, eli silloin se rima on äärimmäisen korkealla tämmöisen vaalituloksen jälkeen, että puolueen uudistaminen ja uskottavuuden ja luottamuksen palauttaminen laajemmalle osalle suomalaisille vihreiden linjaan, niin se on nyt kaikkein tärkeintä. Mitä sä ajattelet, jos olisit ollut puheenjohtajana, niin olisitko sä rajannut persut ulos täysin omasta hallituspohjastasi? Että olisitko tehnyt samat kuin Ohisalo, joka sanoi, että perussuomalaisten kanssa ei hallitukseen? Mä olisin sanonut samaa, mitä mä sanoin 2015-2017, kun multa kysyttiin puheenjohtajana, että ohjelmien pohjalta mä pidän sitä äärimmäisen epätodennäköisenä. Että meidän ohjelmat on hyvin kaukana toisistaan. Eli et olisi rajannut ulos? No se johtaa samaan lopputulokseen, mutta se olisi ehkä painottanut enemmän tätä niin kuin asiasisältöä, mikä musta on tärkeää. Että muistuttaa, että perussuomalaisilla on täysoikeus toimia politiikassa, eduskunnassa saada ne luottamustehtävät, mitä heille vaalien perusteella kuuluu, mutta hallitusyhteistyöhön... Se on eri asia kuin se, että suhtautuuko puolue sen laillisena ja hyväksyttävänä puolueena, jolle kuuluu sen painoarvo eduskunnassa, vaan hallitusyhteistyö perustuu siihen, että onko puolueiden ohjelmissa riittävästi yhteistä. Ja vihreiden ja perussuomalaisten osaltahan se on äärimmäisen epätodennäköistä, joten se on vähän sitten tekninen ja viestinnällinen kysymys, miten se sanoo. Vaikeaa on myös kokoomuksella ja perussuomalaisilla, varsinkin tietyissä kysymyksissä. Siellä on maahanmuuttoa, siellä on ilmastoa. Te haluatte tämän hiilineutraalisuustavoitteen vuoteen 50, kun taas kokoomuksella se on 35. Ja te haluatte kiristää maahanmuuttoa, ja se on teille kynnyskysymys, kun taas kokoomus haluaa lisätä työperäistä maahanmuuttoa. Niin ihan tiiviisti, Leena, kuinka vaikeita tulee? No niin kuin Ben sanoi, että on nämä vaikeita, että kaikkien pitää joustaa, mutta kukaan ei voi joustaa liikaa. Että kyllä siinä on hakemista siinä, mutta kyllähän niin kuin esimerkiksi kokoomuksessa, niin nyt kun oltiin oppositiokaudella, niin oli lakivaliokunnasta, hallintovaliokunnasta paljon semmoisiakin tiukennuksia, mistä me oltiin niin kuin eriävissä samaa mieltä. Et on se nyt helpompaa kuin vaikka vihreiden kanssa hakea. Katsotaan. Ben saa veikata tähän loppuun, että missä vaiheessa meillä on hallitus? Sitä on vaikea mennä veikkaamaan. Et veikkaa mitään? Ei. Noniin, hyvä. Aikataulut ei ole tärkeimpiä, vaan tämä lopputulos. Se, että saadaan hallitus kasaan ylipäätänsä. Vai tuleeko uudet vaalit? Hei, kiitos oikein paljon teille. Kiitokset katsojille. Kaikki oikein ensimmäinen Sanna Ukkola show. Me nähdään taas ensi viikolla. Oikein mukavaa päivänjatkoa teille. Moikka!